vauhdista on todettava, että se on kaikille muille liian kovaa, paitsi viidelle ensimmäiselle miehelle, sillä nyt juostaan kovaa. Vireen vetää, Päivärinta siirtyy toiseksi, Orimus kolmantena, Toukonen neljäntenä, siinä kärki, sitten neljä. Sieltä Orimus antaa tilaa Vireenille, menee vetämään, mutta Vireen ei ole halukas ja näin Orimus saa edelleen tehdä töitä. Hän tekee sitä, viimeinen kierros on kohta alkamassa ja näin ollen... Ensimmäinen kerta mulle itselle se paljastus, se selkähomma vastataan ja sitten silloin 76 Kalevan kisoissa juostiin vitosta ja piti lähteä loppukiriin, niin yhtäkkiä huomasi, että toinen jalka ei kerta kaikkiaan pelaa. Meni niin kuin tunto ihan pois. Tässä vauhdissa, mutta kyllä nyt Lätsä joutuu antamaan tässä periksi. Siinä ei auta mikään. Vireen menee johtoon. Orimus seuraa häntä hyvin. Pääseekö rytmiin mukaan B-siin? Pääsee, mutta Päivärinta on sitkeä, vaikka on jäänytkin 10 metriä. Tullaan loppusuoraan kohta. Viimeinen kaarre on puolivälissä. Sen jälkeen kun lopetti, siinä tuli semmoinen hyvä olo, että se tuntui todella kivalta. Ei ollut enää sitä kellon tarkkaa elämää, että voi tehdä hetken mielijohteestakin jotain, eikä tarvinnut kirjata ylös, että mitä oli tehnyt. Se on tietynlainen vapauttava tunne.